No niin, tervepä vaan. Sitten vähän hengästyttää. Ja sitten halkokuormaa. Pitäis pari mottia tuota viiä. Tästä yhdelle ihmiselle. Ja saunapuita. Tuossa vähän, kun tuossa aamulla tein pienen pyörälenkin, on semmoisen 28 kilometriä sipas. Ja nyt läksin tässä vielä sit tekemään halkokuormaa. Voiko olla tääkin voito puolelle. Siinä on reilu metri tuo leveys. Metri 20 mittasin. No 70 senttiä, se on 1,4. 1,4. No sen saa olla ylimääräistä. Tähän laittaa vielä tähän päähän ja tuo tasalle. Niin kyllä se 2 mottia menee ihan hyvin. Helvetin hyvä halko vaan kuivaa. Herkästä palaa nämä puut. Missä tuhkaa tulee? Helvetin hyvää halkoa. Siinä on semmoista 80% koivua. Sitten on loppuun muuta lehtipuuta. Siinä on haapaa, siinä on leppää. Siinä on jotain pajuraittaa. Siinä on vähän kuustakin ja on vähän mäntyäkin. Vittu nyt erikseen niitä laittaa tuota. Nyt on saanut olla enemmänkin näitä puita. Nyt menee puu kyllä. Kysyntä on helvetistä. Puu menisi kauppaaksi. Tää on tästä harrastetoiminta. Sain tuosta pelloreunalta raivattua näitä pois. Niin ihan hyvä kato sen puoleen. Saa niistä vähän hyötyäkin. Jos nyt johonkin energiapuskiin laittanut äänestä, olisi saanut paljon paskaakaan. Mennyt hyvä puu ihan hukkaan. Ei ne mitään paskat maksa, saatana. Paljon paskaakaan näistä tuota. Joo, ei siinä sen kummempata. Niin minä jatkan tässä hommia. Ajattelin tässä tehdä pieni videopätkä, kun tässä on oikein ollut kunnon aiheita videoille, niin on jotain pientä pitää tehdä. Sellaista. Tuon kun nyt laittaa tasalle ja tähän peräosaan sitten laittaa näin päin ja tähän tolpat pystyy ja liinoilla kunnolla kiinni, niin kyllä ne siinä menee. On hyvä veturi tuossa, niin semmoista. Eihän tässä tällä kertaa sitten muuta taas, niin palataan taas asiaan, kun uusia aiheita ilmenee. Ei muuta kuin terve vuonna.